No niin, morjesta taas ja taas jälleen kerran täällä Silent Hill F:n maailmassa. Ja viime kerrallahan päästiin tänne tämmöiseen koulurakennukseen ja selvitettiin täällä muutamia pulmia. Ja pikkuhiljaa eteenpäin, vaikka välillä onkin vähän semmosia haastavia juttuja täällä vastassa, mutta eiköhän näistä selvitä sitten aina pikkuhiljaa. Ja nyt sitten ilmeisesti se olikin tähän suuntaan sitten tästä. Jatketaan, että sisätiloihin takaisin ja sitä rataa. Öö. Täällä oli niitä viholliskohtaamisikin aiemmin täällä. Ja siinä on heti yksi tommonen karmiva linnunpelätin siinä noin. Mennään vaan ohi. Joku hetkinen muuten, eipä se ollutkaan tänne. Tästä on muuten nyt nauhoitushetkellä viikko väliaikaa tässä, kun on kerännyt tätä jatkamaan tässä, että tässä niinku on vähän pieni muisteleminen nyt tässä, että mitä se nyt olikaan, mitä täällä piti tehdä, mutta se on varmasti tietenkin tänne pitää päästä, mutta täällä on kumminkin lukee, että open the locker in the locker room. Pitäisikö sitä ohjetta sitten koittaa vähän noudattaa tässä? Tähän tarvitsee avaimia sitten tässä näin. Okei. Sainko mä muuten tässä viimeksi silloin se yhden lukon auki täältä? On ilmeisesti saanut kyllä joo. Kyllä, kyllä. The locker room. Eikö se oo tämä nyt tämä? Pitääkö mun tapella ton kanssa? Tuo pikkusen meinaa olla tossa tiellä nyt, jos mä haluan täällä touhuta jotakin. Kato, sä löit seinään sinne. Ai, täällä on. Tätä suklaata. Ja se ei ollutkaan sitä mitä mä olisin halunnut. Nimittäin tätä parannusesiin. Ai. Okei, nyt pikkusen etäisyyttä ja... No tää sideharso nyt ainakin oli... Tämä nyt ainakin muista, että tää parantaa nyt. Otapas tässä oli tää... No, se ei nyt onnistunut se. Nyt se on kuollut. Ehkä täällä nyt vähän arvas tutkiakin täällä enemmän. First aid kit. Noniin. No tää olikin tää locker room, okei. Se on vähän tämmönen... Tuo peitti nimenomaan tää kaapin kuva tässä kartassa ja tämä väliseen aika hyvin tosta, niin tahtonut huomata sitä. Voin sanoa, että ihan vahingossa meni tänne oikeaan paikkaan. Tässä on heti taas joku tämmönen. Täällä on useampiakin näitä. Mutta oliko tässä muuten nyt tämä... Täällä oli näitä ohjeita täällä. Topas tämä on nyt sitten... Se Asakura... Asakura Ayumi, okei.
Mm. Niin, tässä on Asakuras Textbook. Okei, tuo ei nyt sano mulle mitään juurikaan, mutta... Suka Josi. Okei, katos mitä täällä on. Ja tässä on... Mitä sinne? Se vilahtaa tuo teksti vaan niin äkkiä tossa. Joo. En tiedä, siis kokeillaan nyt jotakin tässä. Jotakin numeroita, mitä vaan tuolla sattuu näkymäänkään. No okei, no onneksi tää aukesi näin hyvin. Joo. Joo. Eikö mä muuten saa se heti tältä käyttöön nyt tämä? Se on täällä equipment. Se on vielä 2 kaappia täällä ainakin. Tässä saada auki. Kyllä mä tunnen itteni ihan idiotiksi tässä. Tämän parissa kyllä, että ei. No kokeillaan nyt 844 tähän. Ota, mikäs tää toinen muuten tässä? Eipä ei. Tässä menee hetki, joten varmaan ehkä skipaataan kumminkin tästä siihen asti, kunnes mä saan edes yhden lukon auki. Jos mä oon yhtään oikealle jäljelle, niin oho. Mun varmaan kannattaa lähteä järjestää vaan kokeilemaan näitä. Katsotaan nyt, onnistuuko tää. Kato. Oho, se on 6. Cabinet key. Okei. School back. Oho, niin siis tää kasvatti inventaariotila. Tää on muuten hyvä homma tämmönen. Inventaariotila sati lisää. Tuo oli... Eiku niin, nyt tuo ympyräytyi muuten tuo tossa. Ui, että täällä on taas näitä vihollisia tullut. Siitä saatiin hyvin väestettyä tuo. Ai, toi ei saatu toista sitten. Key to the Back Mountains, okei. Onks tää nyt semmonen... Joo, mä pääsen niinku tonne noin. Tässä kun mennään nyt kavereiden luokse eka, niin sitten ihan ensimmäisenä.
Pääseekö mä... Mutta... Joo. ナナさん、私と二人で Okei, kutsken. 新しい宇宙戦争を始めようよ。シュウ君が望むなら相棒の役でも悪の女幹部の役でもいいんだよ。鍵見つけたぞ。おかえり。面倒をかけたな。相棒も休めよ。俺たち先に休んだから。休みなよ。私とシュウ君で寝ずの番をしててあげるから。いや、私は本当に大丈ひなこ、休めよ。あとは俺たちが見張っておくから。おやすみ、ひなこ。でもさ、シュウ君もああいうの好きでしょ。興味ねえよ。 Okei. Onkohan tää taas se pimeä maailma sitten? Shell of the past. 君に命を救われ魂を奪われた私だ。 Onks täällä tää kettunaamarimies taas? 今度は私が君の魂を救い古き君の命を奪おう。 Oho. Täällä on taas sitten varmaan paljon pulmia ratkottavaksi. Että voi olla kyllä tiukkoja taistelutilanteitakin sitten samalla. 無理しなくていい。まだ休んでいるといい。起きられます。清めの水が少し強すぎたのかもしれない。君は思った以上に繊細で敏感なようだ。でもよく頑張ったね、ミナコ。さあ先に進もう。Ovet avautuvat. Hmm. 先に行って支度をしておく。 Mitäs täällä on? Joo. お別れをしてくるといい。はい。 Totta kai mennä ensin kokeile semmoista suuntaa, mihin ei pidä mennä.
Hmm. Ja se avautui niinku tuo sitten tosta. Tässäkin varmaan sitten... No ei vielä, mutta jossakin kohtaa varmaan sama homma. Joku avainko tohon pitää löytää sitten täältä. Tutki aluetta. Niinhän me tehdään. Joo, täällä on kaiken näköistä. ひなこ Hmm. Ootapas nyt, joo. Niitä antaa niinku, joo se oli randomi tämä, mutta... Ei oo tota emaa, niin mä en saa kehitettyä itteeni. Mistäkään muuten noita mahtaa saada lisää sitten? Onko ne niinku määrätyissä paikoissa piilotettuna aina? Aina nuo. Mä vaan väänsin vipua. Hetkonen, jotakin se käänti tuo. Joku kuula pyöri tuossa. Ootapa se niinku symboli siinä. Joo. Triforce. Okei, mä en kyllä nyt ymmärrä yhtään, että mitä tässä niinku yritetään nyt hakea, mutta... Ootapas nyt, siinä on joku tommonen... On vähän eri muotoisia, että yksi on ympyrä ja sitten tommonen... 8-kulmanen ja 5 kulmia. Nyt saa kyllä pikkusen pohtia, että ehkä mennään tänne vielä, kuitenkin vielä ensin. Joku hetkikin, tossa on... Tossakin tuo merkki noin, mutta... Eikö tässä on nyt... Pitääkö se kääntää tämä sitten tuo auki tuo ovi tuolla? Joo, näköjään, kyllä. Se on varmaan sitten niinku tämä... Tätä pitää vääntää kanssa. Näin, niin aukeeko sitten sillä peremmällä vielä se toinen ovi? Kyllä. Mutta ensin käydään täällä. Ui. Missä sä oot? Tuo on kestävä olona. Oho. Vähän kyllä niinku tuntuu, että mä en oo tähänkään asti oppinut niinku kunnolla tätä kompattia tässä pelissä. Että se tuntuu niinku olevan semmonen aika hankala olon jostakin syystä. Oinari samassa. Niinku emblemi, okei. Sinne ei siis mennäkään. Joo.
No, tässä ei nyt oikein vaihtoehtoja ole, niin käydään täällä. Jaa, täällä aukesi vielä. Täällä on vielä enemmänkin näitä ovia. No se olisikin ollut liian helppoa varmaan. Jos noita ei olisi ollut. No niin. Läpäs kiljus siinä. Täällä on lisääkin tää sakki. Oot sä kestävä vähän? Yllyttää, väsynyttää tyttö. Ai! Älä! No niin. Ei kai siinä. No ei se varmaan kovin kaukana se checkpointti ole tässä. Mihin mä olin menossa? Mä oon ihan väärään suuntaan menossa. Ihan väärä suunta on. Haluanko mennä tänne? Onko siellä ovet auki valmiina? No melkein. Puolittain. No niin, nyt taas sitten kokeillaan kohdata tuo. Mennään täältä kautta enemmän. Se oli se huutava vihollinen, kyllä tuntuu, että se on niinku kestävä olon, että ei se ei niinku silleen tuntunut oikein kaatuvan millään lailla siitä. Ja ihme tämä on. ファッション誌リンコの部屋 Muistuttaa vähän niinku Rinkon huonetta tämä. Selvä. Mä en kyllä tiedä, että pitääkö näin tehdä, mutta... Kato, mä saatiin jotakin siitä. 見つけた Tää on varmaan semmonen juttu, mikä menee sinne. Joo. Tää tuli niinku takaisin tänne.
Hän potkii mua heti ihan persille täysin. Tuo ei kyllä varmaan oikea ole tuolla, että voisi ainakin näin vähän veikata. Kun mä kävin niinku tuolla äsken, niin pitäisikö mun pyrkiä sitten jonnekin muualle? Oliko täällä muuten vielä? Niin tää ei oo mikään juttu tässä tämä näin. En kyllä mene tuolta, mä menen täältä kautta. Hetkinen, tuolla keskelläkin olisi joku. Niin se on tonne vipu tuolla. No niin, kerrankin tää onnistui. Eikö tää ollut muuten semmonen esine, että tämä niin... Katsotaan oikein. Joo. Eli tää niinku, onks tää, ei oo muuta merkitystä, vaan vois myydä heti saman tien, että tukkii muuten vaan tuolla. Tässä on tämä jänissymboli. Se varmaan pitää justiin vaihtaa tuolta noin. Joo, kyllä se vähän vaikuttaa siltä. Hemmetti, kun tuon piti nyt tulla tuo. Pitäis vois käydä kyllä myymässä saman tien se esineen, niin saa ainakin uutta kerätä tilalle sitten. Tämä näin ja sitten näin. Noniin. Koni on vielä, totta kai vielä pitää vielä tallentaakin tässä. Näin. Nyt käydään äkkiä vähän tästä vipuun ja yritetään kiertää takaisin tonne. No niin, jes. Älä huua. Eikö ton pitäis nyt kaikki jäädä mukaan auki täältä? Siitä
Äkkiä sujahdettiin siitä noin luikauksella. Mm. お昼休み友達 No, mä olisin odottanut, että tää nukke olisi tehnyt jotakin hienoa tässä, mutta ei sitten. Ja meidän pitää mennä istumaan tähän. Tai no ei. Riittääkö, että tutkitaan? Oh? Tänne tuli vaikka ketään riehumaan, kun mä haluan vaan ottaa tämä ja lähteä pois täältä. Älä nyt väsy täällä, kun nyt on kiire. Tippuuko tää tonne laavaan kohta vai? Ei. Nyt sitten vielä yksi paikka ja se on varmaan tuo tuolla. Se on varmaan sitten niin, että mummon on käännettävä tämä näin. Ja tuo varmaan taitaa ollakin justiin niin kuin mä halusinkin, että tuonne pitäisi nyt päästä ehkä. Okei, sitten tänne vasemmalle. Ikäviä vihollisia kyllä nuo. Joo. Ikasi. Oliko tääkin semmonen... Oh. 千鶴屋を手放すんだ進まなきゃ先に No, täälläkin varmaan taas valot himmenee ja tapahtuu jotakin. Että mikä tuolla. Niin tuo on tuommoinen. Älä nyt tyttö väsy, kun täällä pitää tapella. Mä kyllä haluan niin stamina-mittaria kyllä pidemmäksi tässä, että se tuntuu vastustavan kyllä koko ajan mulla täällä. Naulan kanta, hei. No siellähän se on. これで凛子とお別れできる
Viimeinen kresti paikoille. Nyt katsotaan mitä tapahtuu. Oho. No siinä vaan kävi, mutta saatiin kumminkin tämmönen avain tästä. Hyvä homma. Hetkinen, kun niissä on... Joo. Miten täältä pääsee pois? Tää hetkinen... Onks tuo niinku... Joo, kyllä. Mä jo pelkäsin, että onko tää tämmönen niinku, että... Tuo toinen on vapaa-valintainen, mutta ei, kyllähän tänne pitää mennä vielä. Täällä on vissiin, joo, tätä samankaltaista puzzleilua täälläkin, mutta se voi olla, että sitten seuraavassa osassa jatketaan tästä näin. Ei siinä. Kiitoksia vaan tämänkertaisesta ja se olisi seuraavan kertaan näkemiin.